Hyvän työpaikan tunnistaa siitä, että töitä tehdään yhdessä huumoria unohtamatta. Me oikeasti seistään arvojemme takana ja pidetään toisistamme sekä muista huolta. Ulkea tasapaino tällaisena työn ja elämän tasapainona, että ei voi olla pelkkää työtä. Pitää olla myös vaikka mitä kaikkea muuta. Työ on vähän niin kuin osa sitä omaa perhettä, että on semmoinen työperhe. Ja on ehkä vähän väärin jopa puhua kollegoista, koska ne on kuitenkin ystäviä. Meillä jokaisen tärkein tehtävä on auttaa kaveria olemaan parhaimmillaan. Me ollaan juristeja, mutta me ei olla juristeja toisille. Tärkeintä on hyvä meininki. Aina täytyy olla hauskaa. Et vaikka asiat on välillä vähän totisia, niin aina pitää pystyä nauraa kaiken keskellä. Hyvä työpaikka on mun mielestä sellainen, jossa suhun luotetaan, mutta samalla sä voit myös luottaa siihen, että sä voit olla just sellainen, kun sä haluat olla. Tai oot. Luottoa siis. Luottoa. Onpa hyvä. Ei ole kahta samanlaista päivää. Joskus toivois, että olisi. Hyvä työpaikka on Dittis. En vaihtaisi tätä mihinkään.